Ai että se V8 möyryää, Big Bertha on asiasta. Mä vähän luulen, että tällä lähtee eikä edes kysellä. Car Verticalilla, että ei perhana. Täällähän huutaa vahingot ja turvallisuuskin hoosianna. Ei tuu tarvetta. Dumpohan tämä on. Elähän huoli. Freezeria vähän tuohon tavallaan pallonivelen päähän, niin jos on vähän kutistus, kun saapi kylmää. Eikä se kaikkien fysiikan lakien mukaan tappi kutistuu, jos pääsee paleltumaan. Gourmet kysees. Hitsuttelua enimmäkseen saa Dumbo imeä. Ei muuta kuin piuhake seinään, sanoi Putkonen, ja testaamaan. Me niinku maksettas. Ja nämähän on tunnetusti vaan lusikoita dipille. Kerta kaikkia. Luukkukiinnikko omakset on nähneet. Melkoiset peijaiset eessä, mutta eikä se auta. Nuoruusien dementia. Oi perhana! Nyt tuli 8 vuoden epäonni, kun särky tuo peili. Ei tule tarve. Paska rötköttää ja housussa. Kuukauteen sen jälkeen, kun tuo päästi ihan jäätävän kolinan pikku perkauttelun jälkeen. Rupes hylykimään. Safety first as always. Tohtori turpeen, kun rupeaa tuhraamaan, niin sen mahdollisuus ei oo ikinä nolla. Sen verran voin kertoa. Voi vimpeli, minkä on mennyt Kisumiri yöaikana tekemään. Vossin All Purpose Cleanerillä ja mikrokuitun liinalla. Xenonit, niin ei oo oikein häävinäkyvyys nuilla. 1 kappale puslia tuhottu, 1 kappale pultteja tuhottu, rystyset on tuhottu ja aika on mennyt tuhottomasti ja mitä ei käytännössä saatu aikaiseksi. Åkermanikin oli tuolla. Pitääkö tuota vielä käydä ihastelemassa tuolla? Äpöstelemään. Öyrastelemaan. Mutta tämä episodi rupesi nyt olemaan lopullaan. Mukava kun kattelit sen, ja jos tykkäsit siitä, niin paina peukaloa, nakkaa joku kommentti ja laita kanava tilaukseen. Tää oli tässä. Taivalkosken isoja alkaa kiittää ja kuittaa. Ensi jaksoon!